Nyt olisi tällaista maistelussa kuin nokko, juisi reese, summer edition. Ensin sit avataan. Noin. Avataan mehumaistaja. Näin ole jo ihan mun suohikki tämä nokko ja ei anna suussakaan helahii bileitä eikä tee helat niinku maukasta suuta ja mut sanotaan tällaset ihan niinku hillain niinku jollekin mikä tykkää niinku mehumaihesta ja haluaa harja pikkusen vaihda suuta makeaksi ja piristävää juotavaa. Ehkä tämä on se vaihtoehto.